tämän keskustelun perusteella niin eduskuntaprosessista tulee erittäin värikäs, eli ihan hyvin organisoidut kommentit tänne ja varmaan jatkuu sama taistelu sitten eduskunnassa puolin ja toisin, eli päästään vääntämään siitä, että kenen todellisuus on todellisuutta, eli tässä nyt selvästi tulee, että on olemassa kaksi näkemystä asiaa. Pakko kuittailla pari näihin, että ensinnäkin tämä yksityinen, tai siis sen, että laillisen lähteen vaatimus, niin se ei tosiaan ollut laissa ennen Lex Karpelaa. Suomessa tekijänoikeus toimii kuitenkin kohtuullisen hyvin. Tälläkään hetkellä, kuten on sanottu, niin tämä lataaminen ei ole kriminalisoitu, eli käytännössä siinä ei ole minkäänlaista enforcementtia. Eli ainoa, mitä tämä aloite tekisi, on sen, että se mahdollistaa sen, että jatkossa hyvitysmaksujen laskennassa otettaisiin huomioon myös nämä yksityiset kopiot, mitä tällä hetkellä ei tehdä, eli sitten usein nämä rahaa tekijöille, jos tekijät nyt vastustaa jostain syystä, että on hieman outoa, mutta niin kuin näin se menee vaan lainsäädännön. Eli tosiaan yksityisen kopioinnin hyvitysmaksukohta, niin se määräytyy ainoastaan laillisista kopioista niin kauan kuin laiton lähdevaatimus on laissa, niin näitä ei oteta huomioon, mikä tarkoittaa, että se, koska suurin osa tällä hetkellä tehtävistä yksityiskopioista on nimenomaan tällaisista, jota ei tämän seurauksena oteta mukaan, niin tämä vähentää itse asiassa artistien tulotasoa. Ja kuten edelleenkin sanottu, niin koska se ei ole, eduskunta muutti sen nimenomaan viimeksi niin, että yksityinen lataaminen ei ole kriminalisoitua, niin minkälaista valvontaa tältä osin tällä hetkellä käytännössä ei ole. Eli tämä ote, ainoa mitä tämä muutos tekisi, olisi se, että se itse asiassa parantaisi artistien asemaa. Mutta tältä osin niin se, tämä logiikka, niin no, tiedän, että vastapuoli väittää jotain muuta ja katsotaan sitten, että kumpi pystyy vastattamaan uskottavammat juristit paikalla väittämään tuota asiasta ja niin edespäin pois. Sitten toinen mielenkiintoinen kommentti oli tämä, että artistille kuuluu oikeudet ja näin, niin tosiaan on ihan tekijöille, sama. Tekijöille. Ja tekijöille myöskin. Ja on täysin samaa mieltä itse asiassa tästä. Täysin sama kuin patenttioikeudessakin, niin tällainen kohtuullinen. Tekijän oikeus, korvaus kuuluu tekijälle. Ei artistille, sorry. Niin. Kysytään oikeasta termistä. Tämä on erittäin tärkeää, että sä käytät oikeasta termistä. Lähioikeudet on osa tekijänoikeutta. Tekijänoikeus tulee tekijälle. Eikä nyt antaa puhujan, no, loppuun. Mutta täällä on aika vähän ollut tilaa keskustelulle. Niin, no. Pyydän anteeksi näiden artistien puolesta, mutta täällä ei ole ollut paljon tilaisuutta keskustella. Artistien vai tekijän? Tuossa on molempia. Ja yritysten myöskin. No, eli tämä on vaan mielenkiintoinen, että tuli tätä Valluunnan kommentissa tämä näin patenttivertaus. Se on ollut tosiaan mielenkiintoista, koska patenttilaki ja tekijänoikeuslaki niin luotiin itse asiassa aikanaan samaan aikaan tämä moderni versio, niin sitten 1700-luvun Britanniassa. Ja tässä kohtaa niin molemmat lait alkoivat yhtä pitkänä, eli aikanaan suoja oli 14 vuotta, mutta jostain syystä patenttioikeudessa suoja on pidentynyt vain 20 vuoteen, mutta tekijänoikeudessa niin 70 vuoteen tekijän kuolemasta. Ja tämä on ehkä se niin kuin konkreettisin, eli siinä missä patenttijärjestelmässä niin yritykset on tasapainottaneet sitä järjestöä itse, koska se on kaikki niiden omien intressien mukaista, eli se järjestelmä on kohtuullinen, tekijänoikeusjärjestelmä on tähän asti kasvanut täysin tälleen lobbareiden niin eteenpäin viemänä, jossa ei ole oikeastaan minkäänlaista rajaa sille, että mikä on kohtuullista. Niin nyt tämä niin todennäköisesti pistää ainakin jonkunlaisen pisteen Suomessa toivon mukaan siihen, että joudutaan nyt keskustelemaan sitä, että mikä se tasapaino on tilanteessa, jossa niin usual suspect ei ole enää se, mitä pelkästään kuullaan, eli ei ole pelkästään nämä, mitä esimerkiksi nämä yleisöpuheenvuorot, mitä täällä on kuultu, mitä on ollut, tämä ollut aikaisemmin, tämä, mitä esimerkiksi eduskunta on kuullut viestinnän tekijänoikeuslaista. Patentit vanhenee nopeammin, hei. Saanko mä sanoa mitä asiaa? Pakko vettää tilaisuus. Jatketaan ne, jotka ehtii jäämään, niin voi jäädä tänne keskustelemaan, mutta nyt ollaan melkein 20 minuutin yliajalla. Täytyy vaan sanoa, että yksimielisyys ilmeisesti valitsee siitä, että keskustelu on jatkettavaa. Ja siitä, että aloitteessa on ainakin joitain hyviä kohtia. Ja siitä, että eduskunta kuulee monipuolisesti asiantuntijoita. Kiitos kaikille. Kiitos. Mä olen tänään.
ei vielä.